Uskon jo, et sinä löydä häntä sieltä. Se on suuri kaupunki. Et pärjää siellä päivääkään. Siinä kaupungissa rotatkin ovat suurempia kuin sinä. Usko. Pikajuna 420 Kemijärveltä Kajaanin kautta Helsinkiin on saapunut raiteelle 8. Expresståget 420 från Kemijärvi via Kajaana har anländat till spår 8. Tarviiks pappa jeesiä? Kyllä voi jeesaa ton sun nyssäkän kanssa. Kyllä me täällä Hesas katoa autetaan, jossa se naijaa. Mulla on Billika tossa kulman takana. Lähen messiin. Sinullakaan ei tainnut olla kotia. Siinä paikka, minne voi mennä. Tule. Lähdetään. Lärvätsalo. Heikki Lärvätsalo. Äitini oli savolainen ja isäni joi Bordeauxta. Tiedäthän punaviini. Tiedäthän punaviini.
asuntolassa taitaakin olla tänään jouluruokaa. Voit muuten sanoa minua go-go-ksi. Voit nuorempana aika kovaa menemään. Älä pelkää. Nehän ovat vain liukumaportaat. Katsos, ei täällä kaupungissa tarvitse nykyään itse edes kävellä. Tällä pääsee Sörkkaan. Siellä minä asun. Siellä on tänään Timonen ovella. Että ei niin haittaa paikka haiskin prenkuun. Työn sille vitosen kouraan, niin pääsemme sisään. Tuolla ulkona taitaa vähän pakastaa. Miten olisi, jos hakisimme pitkäripaista pari pulloa lämmikkeeksi? Ja vain lääkettä. Sinä se et tarvitse paljon puhua. No, kyllä ne kielenkanat höltyvät, kun haemme lasiset lauluoppaat. Älä huolehdi. Minä maksan. Voitin eilen pajatsosta 1500 markkaa. No niin, hei, menkää. Anna tästä. Joo, tää on meidän poika. Kehittäminen on mennyt jo liian pitkälle. Taitavat olla Lapinlahdelta. Mennään. Odota, käyn hakemassa. Kato, mitä go-go? Mitäs tässä? Alkamas sivasta regalia. No, illalla bingo. Jep. Heikki on muuten helvetin hyvä basisti. Vaikka on paljon menevämpi, mutta ei slippersinkään huono. Ei kyllä, mutta Ventures on silti paras. Niin on. Kato, pappa, hei, mä oonkin venttaillut sua jo tässä. Kyllä sun kamat on tallessa. Ne on tuolla takapenkillä. Älä skitsoo, hei. Ota rööki. Pappa on hyvä vaan. Seis. Luuliks sä vittu tosiaan, että saisit noin se kusiset letkyt takaisin? Ei me vittu niihin tyydytä. Nyt me viedään sulta loputkin, saatana vittu! Hiljenihän se saatana. Suoraan vaan. Kato vittu töys. Hiljenis vähän. Tää on mutsin auto. Ihan varovasti. Ei kato, nyt ei... Laita siihen. Joo, laitetaan kiinni.
heittää toi nopeasti sinne. Mutsi on laittanut ruokaa. Siellä on kuulemma vatkulje. Oikein. Palokunta ja kaikki täällä. Saatana, kaikki, vittu, saatana, vittu. Tämä on tuossa Sivasta rekari. Tämä on se maanalainen. No voi jeeta. Paikka, minne voi no missä sinut on? Täällä mä olen odottanut täällä jo puoli tuntia. Haista puoli. Ei tää voi vittu aina mennä niin, että mä joudun odottaa joka paikka. Onnettomuudessa oletetaan 4 mieshenkilön menehtyneen välittömästi. Poliisi epäilee onnettomuuden syyksi ajoneuvon törmäämistä poroon. Auto oli katsastamaton ja huonossa kunnossa oleva Volkswagen Golf-merkkinen henkilöauto. Paikalla olleiden mukaan onnettomuushetkellä autosta kuului ärsyttävä rock and roll -renkutus, jota poliisi ei ole vieläkään saanut loppumaan. Varoitammekin Lahden väylällä liikkuvia autoilijoita häiriöäänistä. Ja seuraavaksi Suomen Turku julistaa. On vain kuollut. Ei. Hän liikkuu. Hän on kaiketi mykkä. Isä. Pietari. Olenko minä taivaassa? Et aivan. Olet Helsingissä. Et ollutkaan eilen alkoneessa, kun saavuin. Lähdin etsimään sinua lähemmästä baarista. Ajattelin, että odotat minua siellä. Kun sinua ei kuulunut, tilasin oluen. Odotin. Tilasin 7 lisää. Kun oli on kaikki rahani. Lähdin keräämään pulloja. Mutta löysinkin sinut. Olet ilmeisesti sammunut. Näytit kovin huonokuntoiselta. Soitin puhelinkioskista
nämä enkelit hakemaan sinua. Me toimme sinut tänne. Minulla on muuten vielä sinun pullosi. Omani on jo aamulla. Otetaanko pienet naukut? Myöhemmin. Mikä tämä paikka oikein on? Tämä on kodittomien joulupukkien asunto. Näytät jotenkin tutulta. Usko. Poikani. Aslak. Oula. Esaja. Pojat, tulkaas tänne. Nämä tässä kaikki, ne ovat sinun veljiäsi. Ja tämä täällä on sinun setäsi. Minun veljeni. Luulin aina, että olen ainoa lapsi, että isäni, tai siis sinä, hylkäsit meidät ennen kuin olin syntynytkään. Ei se kyllä ole ollenkaan sillä tavalla. Kun minun setäsi ja minun reippaiden poikieni, meidän oli pakko lähteä Helsinkiin asioita järjestelemään. Kun semmoinen vanha kaurapuurumiehen idea, se otti taas tuulta, että korvatunturista tehdään bisnestä. Ja sitten sinne tuli yksi Niilo, joka koko ajan hoki, että ylös, ulos ja pankille. Ja sitten ne houkutteli vielä äitisi mukaan tähän bisnekseen. Me oltiin ihan helisemässä. Me pakkasimme tavahamme ja pettäsin matkaan ja lähdimme tänne Helsinkiin, jotta voisimme estää liikemiesten suunnitelma. Mutta tänne kun päästiin, niin nämä seteliselkärankaset oli jo taas uudestaan Lapissa ja me oltiin täällä ilman latin latia. Ja niin sinä poika parka sitten, sinä synnyit yksinäsi siellä Lapissa. Sitten kuitenkin joku alkoholisoitunut näyttelijä nyhvikuva pestattiin korvatuntuisille esittämään isääsi, jotta amerikkalaiset lapset voisivat ottaa kuvia itsestään hänen polvellaan. Joo, mutta hyvää korvausta vastaan tietysti. Sitten joulupukkeja alettiin tuoda Kiinasta ja niitä lähetettiin ympäri maailmaa ostoskeskuksiin kaupittelemaan leluja. Ei, tällainen löytyi tuosta ulkoavalta norkailemasta. Ei sitä sinne voinut oikein jättää. Sehän olisi paleltunut sinne. Se puhuu aivan sekavia. Punainen liekki on kuuma. Voinko viettää yöni täällä? Tässä teille poronkin. Tuohan on koira. Niin. Mutta tämäpä on ratti. Hulluus. Juoppa hulluus. Mutta tällä kaikella ei ole enää mitään väliä. Nyt on joulu ja kaikki ollaan yhdessä. Jopa Kuopus.